Vaasan kaupungin Office 365 käyttäjänä saat ladata ja asentaa täysversion, siis Office 2013 version, jopa 5 kotikoneelle. Mistä siis löydän tämän paketin? Kirjaudu ensin Office 365:een, mene sähköpostiin ja valitse hammasratas ja Office 365 asetukset. Mene sen jälkeen ohjelmisto, ohjelmiston asennus ja hallinta. Voit valita kielen. Valitse sen jälkeen asenna. Ja sen jälkeen ajat asennusohjelman. Kun Office-paketti on asennettu, ohjelmisto kysyy sähköpostiasi ja salasanaasi. Kun olet täyttänyt ne, voit ruveta käyttämään Office-pakettiasi.